Ja se on morjesta. Sitten jatketaan. Katsotaan, mikä meidän MMHV:n tilanne on seuraavien freimien jälkeen. Tosissaan tilanne periaatteessa pitäisi olla 3-0, kun hävisin sen ensimmäisen siihen, että vedin sen freimipallon ohi ja sieltä sitten tuli dotti aika hyvin. Aika hyvin takata rinnalle ja ohi turvalyöntien saattelemana. No nyt oli aikamoinen lyönti, täytyy kyllä sanoa. Foul. Kurt Mafflin, four. He looks to be playing on here. Not an easy one, but a half chance. Aivan liian kova. Se suorastaan niin kuin lipsahti ja nyt tuohon jäi tuo punainen väliin, eli pakko yrittää sinistä. Long pot, right up his street. Ja kovaksi, todella pahasti sekin. Taitaa jäädä sarja siihen. Kurt Mafflin, six. Taas on kyllä näitä sarjassamme houkuttelee lyödä, mutta ei uskalla. This is an intriguing safety battle. Enkö osunut edes? Osuin. This is not easy. No, not this time. Se taitaa nyt jäädä kyllä sit auki. Ei välttämättä jäänytkään. Ei, yritti tämmöstä swerve-lyöntiä sieltä ja... jättää aika helpon paikan sitten meille. Katsotaan millä jäädään. Tarvitaan mennä pikkuvärille. Tässä kohtaa on ehkä varmempi vaan ottaa sitten pikkuväri tuolta. This looks pretty simple. Koska tässä voi jättää suht kauaskin ja me ollaan kuitenkin ton punaisen päällä tossa. So, this pot into the right corner. Tietty, jos sen punaisen jättää pussittamatta, niin sit voi olla aika isoissa ongelmissa. Ja nyt sinne jää kyllä pussitettava pallo. Taitaa sen saada. Aha. So, he's got some choices here. Let's see what he settles for. Mä olen melkein, että mä pelaan itse. He's looking to pop this into the left corner pocket. In it goes.
Päästäänkö niin pitkälle, että oltais mustalla? Todella toivon sitä. Tai me, totta kai me ollaan mustalla, en mä sillä, mutta... Mitäs täältä toi päälle veto? Ei näin ainakaan. Voi vitsit. He's taking it on. Fabulous effort. That's a great call. Meni. What about that for a positional shot? Nyt on vaihtoehdot ruskea tai keltainen melkeinpä. Koska täältä me jäädään kyllä. Tietty, jos me jätän sen tonne. Paitsi, että nyt mä taisin jättää sen niin lyhkäiseksi, että tuleeko sininen tielle. Ei tuu. I think he's playing this with a lot of power. Excellent pot. Oh, wonderful shot. Nyt on pinkki poissa pelistä. 15. Mikäs sen sinisen tilanne nyt tästä kohtaa on? That split is not bad at all. Great opportunity. Jahas, siinä ei kyllä ihan kauhean hyviä paikkoja jäänyt. No tämä toki. He's looking at the pot into the left center. Todella kova lyönti, jotta päästään tänne pinkille. 21. Mutta, mikäs tämän pinkin jälkeen? Toivottavasti tulee niin paljon, että ton sinisen takana oleva punainen näkyy. Tulee. Aika lailla perfekto. Pace is very important. Nyt vaan tommosia rauhallisia lyöntejä ja pyrkii vaan pitää simppelinä ton pelin. Decent position to take on a color here. 34. Nyt sä tiedät, tarviiks mä noita vallissa olevia kolmea punaista ollenkaan. Sen takia mä pelaan nyt vaan pinkille. 41. Mä todella toivon, että tää tulee niin pitkälle, että toi yksi irtopunainen nyt näkyy. Tullaanko pinkille? Edes pikkupomppu. 48. He just needs the pink. Jälleen freimipallo. That should mean no way back into this frame for his opponent. 54.
työnnetään vaan punainen sinne vallin viereen. 54. Toki täytyy muistaa, että on vaan yksi snookeri, mitä siinä tarvii. Nyt ne pallot kyllä hajosi vähän turhan paljon. Nyt on taas tämmönen tavallaan ilmainen koitos. Koska vastustaja tarvii jo snookereita ja mulla oli niinku tavallaan varma pääsy sieltä pois osumatta noihin muihin. No nyt jäi sit kuolettava isku tänne tarjolle. Ja taas vaan kovaa pois. One. That's beautifully judged. Kurt Mafflin. Joko luovutti? Kyllä luovutti. 3-1. 3-1, 3-1. Well played. And cue the fifth frame. Graham Dott to break. Ja jääkö heti paikka? Yrittää ainakin. Jää. Playing this with a lot of power. That is a quality opening red. Ja samalla pakka ihan hajalle. One. He's taking this on. Tämä on semmoinen tilanne, missä ainut oikea ratkaisu on turvalyönti tuohon keltaisen taakse. Ja oli kyllä sitten niin hilkulla jäädä menemättä toi. Toki ainoat pussitettavat pallot olisi mun mielestä ollut kyllä sitten sen saman kulmaan, että jos olisi siihen luukulle jäänyt, niin ei olisi mitään siitä saanut. Nyt jäätiin väärälle leikkuulle. This with plenty of power. Hetkonen. Jätetäänkin ennemmin tonne puolelle pöytää, kun siellä on kaikki punaiset. Mä en tiedä, mitä mä tuossa niinku mietin. Ten. He's aiming to sink this into the right corner. No issues there. Sieltä osuma. Ja uskalsin irrottaa vaan sen takia, että tuolla on toi musta käytännössä varmana pallona. Just wants to sink this into the left corner pocket. Ui, nyt menee kovaksi. That's a top shot. Well played. That's a wonderful, wonderful pot. 18. Te
Ja joku pari irtopunasta enää jäljellä. Jaksa sentään mennä. Sitten tinttastaa sinne väliin. That's not what he was hoping for. Joo, sehän meni hienosti. Well, it goes. Half a chance here. Todella vaikea, todella pitkä. Taas vaan jätettiin sinne toiseen päähän. Want this to drop into the center pocket. Beautifully done. He's right on top of his game at the moment. 38. Mitäs sitten tehdään? Attempting to sink this into the left corner pocket. Sinne menee. This isn't easy. Tremendous pop, brilliant. Toivottavasti osuu tuohon. And the cue ball is finished very nicely. 42. Ei punaisen taakse, ei punaisen taakse. 43. Ei ollut lähelläkään. Luulitte vaan. That's ended up more awkward than he would have wanted. 51. Ei näin, ei näin. Onnistunko mä jättämään se vielä silleen, että tosta ei pysty saa sen siitä sentään? Lining this one up to the middle pocket. What a top shot that is. Wonderful pot. Outstanding effort. 59. Looking to play this with a lot of power. That's a good split. He's got a real chance here. Yo. On tuonne keskipussiin tosta sentään vielä. 65. Ei mitään. Ei olekaan. Just the red needed here. Ei ole todellista. Taas freimipallo. That's one of his trademark long pots. Brilliant. And that effectively shuts out his opponent in this frame. 66. Mutta kyllä täällä nyt on pakko yksi punainen vielä saada.
68. Ai, se tuli siihen osuma. Ja taas me ollaan vallis kiinni. Ja taas ollaan ihan äärettömän vaikea. Pussituksen äärellä. Ja taas se menee. Nyt tää menee ihan suht hyvin tää peli. Siitä huolimatta vaikka tulee koko ajan noita vaikeita. 76. Very tricky shot coming up. Sekin menee. 77. He's looking to pop this into the right corner. Se ei sitten enää menekään. Mutta päälleveto olisi ollut ihan ok. Kurt Mafflin, 77. Frame se olisi jo 4-1 tilanne, mutta niin ne on mennyt muitakin vastaan. Ja sitten on 1-2 alkanut nousemaan sieltä, että... And cue the sixth frame. Kurt Mafflin to break. Itse nyt ei vielä todista mitään. Kyllähän se niinku edellinenkin matsi oli semmoinen, että me taidettiin johtaa 5-0 ja lopulta se päättyi mitä 10-6 tai jotain. Et se, kyllä sieltä kuitenkin vastustaja aina lähtee. Sitten Oliver Linesia vastaan tahkottiin sitten täydet 19 freimiä. Wow. Noniin. Kurt Mafflin. He doesn't fancy this. Jatkakoot itse siitä, jos vaikka hajoisi vähän pakka. He's taking the red on. Sinne menee punainen, todella riskilyönti. Mä en uskalla lähteä tosta nyt yrittää tota. To get the cue ball safe and tight the cushion here. Kunhan sininen ei mene perässä eikä mene. Ja me ollaan tuolla punaisella tuonne keskipussiin. Seven. I think he's playing this with a lot of power. That's a really good split and this is a real opportunity. Nyt tässä tulee muuten se ongelma, että jos sininen ei näy, niin keskipussi on blokattu. Mutta se näkyy. He's lining this up into the left center pocket. Excellent shot. Meneekö pitkäksi? Ei pinkin taakse. 13. Paitsi tuossa on toikin näköjään. Pinkki jäänee keskelle. 14. He's taking this on. Fabulous pot. He'll be very happy with the position here. 20. Tuli pinkkiin on suma, vaikka yritin sitä viimeiseen asti välttää, mutta 21. Se ei kyllä haittaa nyt yhtään mitään. 27. Taas pelataan nyt tällä pinkillä tätä peliä tässä ja yritetään ottaa nämä niin kuin helpot irtopallot tässä pois. 28.
34. Pinkki ei ole tonne auki, mutta jos me pussitankin tän, niin sittenhän se on. Siinä saatiin ihan mukava osuma tuohon, tuohon punaiseen ja siinä ei ollut siinä mielessä riskiä, että tuossa oli niin kuin pinkistä oikealle oli toi toi punainen tuolla vielä auki. Joka tapauksessa. Ja nyt teki oikeastaan kumpi tahansa punainen plus tämä joka tapauksessa auki. Itse asiassa tuon voisi tuosta kyllä jopa tinttasta. Tinttasta, niin saa tuolta taas noin loput punaiset auki. Aivan varmasti jollain pikkuvärillä. 49. Vähintään, jos ei muulla. I can't see any problems here. I think he's lost position here. Onnistuinko mä pelaamaan itteni tilanteeseen, missä ei ole mikään auki? Ei jumalauta. Todella uhkarohkea punainen siinä. Nyt pelasin muuten tyhmästi, kun lähdin. Lähdin tolleen tota, tekemään. Katsotaan, mitä tekee Dotti. Punaiset on kyllä niin levällään tossa, että kaiken järjen mukaan Dot tulee viemään tämän. Ja tämä on nyt hyvin samantyyppinen kuin oli se ensimmäinen, mikä me hävittiin. 17. Paitsi jääkö nyt mustan taakse. Se jäi mustan taakse ja... Nyt onkin sitten. Well, that looks safe to all intents. One. No more than half a chance here. Tremendous pot. Nyt ollaan hyvin lähellä freimivoittoa taas. Olisiko peräti sininen jo? Sininen jo freimivoiton takava pallo. He just needs this blue. No, mitä mä teen? Miksi mä taas varmista, kun mä tein siinä pakkia, niin se saattaa kääntää sen sen verran, että... Onko nyt jo tilanne muuten, että tarvitsee snookereita? Ei ole vielä. No nyt. Se oli 6 pisteen virhe. Ei juman kautta.
Mites pelaa täältä siniselle itsensä? 13. Ei kaikkeista helpoimpaan paikkaan, eikä lähde edes yrittämään. Graham Dot, 13. Hoho, mulle riittää sininen edelleen. Well, he's going for the snooker. Ei mennyt pinkin takaa. Well, that's not worked out quite as he intended it to. No nyt jää. Well, this will be a real tester. Ei. In off. Foul. Graham Dot, 5-5. Ei ole todellista. Ryöstää jälleen kerran. Mä oon nyt kahdesti mokannut tommosen freimipallon. He's taking this on. Impressive opening red. One. Oho, menipäs se vino. Six. He's playing this into the right center pocket. Seven. That's a great split. He'll be unlucky if he's not anything here. 13. Kyllä näistä niin kuin joka kerta paikkaa tarjotaan ja 6-0 pitäisi olla taululla, mutta kun ei oo, niin ei oo. Ja nyt jäi tääkin kyllä huonosti. 14. Se oli kyllä aika nippanappa, että meneekö vai ei. Nyttehän tässä käykin sit niin, että musta lähtee tonne aloituspäätyyn vihreän paikalle. Pinkkikään ei ole auki. This with plenty of power. Mitäs käy nyt? Onko siellä 27. Välistä? Toi on auki. Mutta jos mä pelaankin. Yes, he's taking the pot on. No en näköjään sit pelaa tonne aloituspäätyyn. Voi vitsi, tää pinkki ei oo tonne kulmaan nimittäin auki. Ja tällainen sininen ei oo mikään varma enää. Tällä kertaa menee. Pinkin alla punainen kulmaa. Aika pitkälle pääsin kiertämään, mutta en sitten loppuun asti. Nyt pinkki nousee omalle paikalle. Ja mä en jätä mitään helppoa punasta enää itselleni. Missed pot. Juurikin näin. Juurikin näin. Kurt Mafflin, 40.
One. Siis tilanteen Six. Pitäisi olla 6-0 ja nyt aletaan olla lähellä 4-3 tilannetta. 12. Joten nyt alkaa vähän, eikä ihan vähäkään 13. Huolestuttaa. 18. 19. Toki täällä on nyt todella vaikeita, 24. Vaikeita punaisia. Graham, siinä jää sitten heti jo uppoamatta. 20. Me päästään vihreältä ton päätyvallipunaisen päälle tai keltaiseltakin. 4. Looking to pop this into the left corner pocket. Se ei muuten me. Loose play like that isn't what you'd expect from a player of his quality. Ja tää ei ole mikään helppo. Joo. 1. Six. Vetää sitten tommosen pallon varapussiin. Seven. Siellä on edelleen se tilanne, että tää on aivan äärettömän vaikea pallo täällä, laidassa. 13. Ja nyt ei ole hyvällä leikkuulla sinne. Tulee aika hyvin. This is a tricky one along the cushion. Totta kai se menee. 21. 28. Nyt jää vaikea vihreä. Ei kun kaikki menee. Kaikki menee, niin kaikki menee. 4-3. Ihan uskomatonta. Mutta se ei taas auta. Me päätetään tämä video tähän näin. Tämä on nyt aika pettymys, mutta ei voi minkään. Yritetään taistella. Se on taas morjesta.